Tää on hyvä. Oikeesti hei. Tää kurkku on mahtavaa. Tää on parempaa tää. Oh, nenä. Mun nenä. Tää on hyvää. Vaikka itse saankin. Siivoo! Joo, mä alan siivoamaan. Tässä on toi. Pitääks mun syödä tääkin vai? Ei, noin sun pitää. Ja toi. Tää on pahaa. Oho, toi mun video käy vielä. Mitä? Toi käy vielä toi video. Ihan sama, rakastat. Häh? Tästä tulee sitten näin siivotaan likainen keittiö. Jakso. Jaha. Eli otetaan vessapaperia, joka on märkä. Nyt mä ehdin jo tuhria sen. Ja sitten... Tää on hyvä. Mä syön tomaattia. Tuossa. Saipas ainakin parempaa kuin kurkkua. Kurkku on parempaa. Eipä oo. Kurkku on parempaa, se on vetisempää. Verensyöjä. Ha! Mitä ihmettä verensyöjä? Kurkku! No se on kasvis. Ei oo, se on kurkku. Liha! Niin. Okei, tässä oli meidän hieno näin siivotaan keittiöjakso. Ja